Ja se suuri saatana tarkoittaa sitä, että jos te yhtään päätetään paikallisesti, niin se tarkoittaa sitä, että työntekijöiden kaikki oikeudet poletaan niin kuin tuota, tuota, katuojaan ja unohdetaan, että meillä on niin kuin yleissitovaa lainsäädäntöä ja tuota, tuota, tai yleissitovia niin kuin työsopimuksia ja sitten on niin kuin lainsäädäntöä olemassa. Niin, tuota, tuota, Kuvitellaan, että se niin romahtaa täysin se rakennelma, että jos muutamasta asiasta voidaan niin sopia. Ja hyvä esimerkki on niin työaikapankki. Mä olin itse yrittäjä, mulla oli paljon porukkaa ja no se työ ei ollut semmoista, että vaatii hirveästi venymistä, mutta sitten paikallisesti keksittiin, itse, että meillä on 40 tunnin työaikapankki. Mm.